Tervetuloa tähän RTV:n kohtaamisia sarjaan. Tällä kertaa mulla on ilo ja kunnia, suuri kunnia, saada keskustella Vesa-Matti Loirin kanssa, joka ei sen enempää esittelyitä tarvitse tietenkään meidän maassamme. Me keskustelemme kaikesta varmaan taivaan ja maan väliltä, mutta ensisijaisesti tietenkin keskustelemme siitä, kuka on Vesa-Matti Loiri noin niin kuin toiselta tasolta tai toisilta tasoilta. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Pitäisikö lähteä ihan perinteisesti liikkeelle vai yllätetäänkö kaikki ja lähdetään? Yllätetään kaikki, yllätään se mut ja mä yllätän sut. No, ensimmäiseksi niin kuin, tietenkin täytyy sanoa, että mä oon vaistonvaraisesti tuntenut, että sulla on jotakin sellaista, joka ei ole ihan tavanomaista. Se tulee esille sun esityksissäsi tai sun esiintymisessäsi, lauluissa tai jopa näyttelemisessä. Pitääkö tämä paikkansa, tämä arvio? No, kyllä mä erilaisuutta olen kokenut ihan lapsesta asti. Se ei aina ollut. Se ei ole aina tuntunut hyvältä, mutta se on kuitenkin mua isosti myöskin auttanut. Mm. Ja sitten mä muistan sen, että sä oot kertonut mulle hyvin koskettavan kokemuksen, joka tapahtui hyvin varhaisessa vaiheessa sun elämässäsi, joka on pysynyt oikeastaan mukana sun koko elämässä läpi. Sellainen kokemus, jota ei nyt oikeastaan joka ihmiselle tapahdu. Puhutaan tästä koulutiekokemuksesta. Niin. Sä olit 10-12? Mä olin muutettu, kato 52 olympialaisten jälkeen me muutettiin Pohjois-Haakaa, jossa oli ainoastaan 3 kivitaloa silloin ja hiihtomaja. Se oli ihan erämaa vielä Pohjois-Haakaa. Etelä-Haaka oli vanha kauppala, joka oli liitetty pari vuotta aikaisemmin Helsinkiin. Me muutettiin niin myöhään sinne, ja ne oli tämmöisiä rintamamies tavallaan osakkeita, että jos vanhemmat oli käynyt, jompikumpi vanhemmista oli ollut sodassa mukana, niin sen sai halvemmalla. Me oltiin asuttu Töölössä hyvin pienessä yksiössä sitä ennen. Niin me muutettiin sen Haakaan, ja siinä piti olla vähintään 2 lasta siinä perheessä, mutta suurimmassa osassa oli enemmän, ja siitä muodostui hyvin iso yhteisö. Mutta me muutettiin niin myöhäisessä vaiheessa sinne, että kansakoulu, joka oli Etelä-Haakassa, Pohjois-Haakassa ei ollut tosiaan muuta kuin nämä 3 kivitaloa ja hiihtomajaa. Ja Etelä-Haakaa, ja siinä oli kilometrin verran sinne kansakouluun, niin se oli täynnä. Ja Etelä-Haakan puukirkko, jossa mä oon muun muassa ripille päässyt, niin sinne rakennettiin yksi luokka. Ja se on niin kuin siinä noin kilometrin päässä kotoa. Ja mä kävelin sitä, se oli helmikuinen päivä, mä oon ollut 7 tai 8 vuotta. Koska mä kävin 2 vuotta siinä puukirkkokoulussa. Ja sitten mä pääsin sinne Etelä-Kouluun, sinne kansakouluun, ne 2 jälkimmäistä vuotta ja sitten oppikouluun. Mä kävelin sitä helmikuussa, aurinkoinen päivä, kävelin kotiin, ja jos mä olin 1,5 tuntia myöhässä sillä lailla, mä saatoin jotain jäädä tekemään matkalla, ja siellä oli muun muassa liito-oravia, mä seurasin niiden pitkiä loikkia ja ihmettelin, että miten pääsee noin pitkälle siellä yhdessä vähän ennen tätä paikkaa, missä tämä tapahtui, tämä asia, mistä nyt puhutaan. Oli
aika kirkas helmikuinen, oli hankea. Ja siinä menee voimajohdot. Siinä on nykyisin oikealla puolella on Hakan ammattikoulu. Ja silloin siinä ei ollut vielä edes monttua. Sieltä tuli viisi semmoista, ne oli tämän kokoisia kirkkaita kiekkoja. Ja ne leijaili tällain mun ympärillä. Ja mä aivan selvästi näin, että ne oli tämän muotoisia, hyvin teräväreunaisia. Yksi tuli tähän ja mä luulin, että se leikkaa mun pään poikki. Ja sit mä kuulin niinku, en kuulu ääneen, vaan mun, se oli ihan telepaattinen viesti. Tajuntaan, että älä pelkää, ei mä tiedä sulle mitään. Ja tästä on nyt näin kauan aikaa ja mä oon todellakin vielä tietämätön, missä mä sen 4 tuntia olin pois. Sitten kun mä niin tupsahdin takas siinä, mä olin tiellä kuitenkin seisoin. Olisi kuvitellut, että joku auto olisi pysähtynyt tai että mitä sä poika siinä teet. Palasit sä siis samaan paikkaan? Samaan paikkaan. Joo. Niin missä mä olin ne 4 tuntia? Äiti sanoi, että missä sä oot ollut, Matti? Mulla on ollut vanhemmat Matiksi. Mä kerroin, että kerroin näin, niin sanoin, että oli Lokkeja. Mä sanoin, että ei ollut Lokkeja. Lokkeja, joka jälkeen mä täysin, että parempi antaa niiden olla Lokkeja. Että siis sä selitit kuitenkin heille, että mä selitin sen ihan tarkkaan sen jutun. Ja mulla ei ole mitään tietoa, missä se 3-4 tuntia, minkä mä oon ollut poissa, olin. Ja mä, oliko se nyt Leo Lindén vai Lindholm vai mikä, semmoinen hypnotisoija oli aikoinaan. Ja Aino Kassinen, joka oli mun opettaja, niin hän suositteli mulle sitä, koska mä haluaisin päästä syvähypnoosissa. Mä oon nyt 73 ja mä en ole vieläkään selvittänyt, jos se olisi mahdollista selvittää, missä mä olin sen 4 tuntia. Mä soitin 5 vuotta sitten Hypnoosiliittoon. Mä päätin, että nyt mä otan tämän selville. Ja mulla on sitten jo vähän enemmänkin, 6-7 vuotta ehkä. Ja mulla oli polvi leikattu, mulla oli laitettu tähän vasempaan polveen justi tämmönen implantti. Mä ajoin sinne, juttelin sen Hypnoosiliiton kaverin, joka vastasi siihen puhelimeen sen kanssa. Se oli jo tervetuloa ja sovittiin aikaa ja se oli vastassa. Sitten sanoi, että se on 5. kerros, mä sanoin, että onhan se hissi. No eihän siellä ollut hissiä ja mulla oli polvi just leikattu 2 kuukautta aikaisemmin. Se oli, mä olin aivan naatti, kun mä pääsin sinne, mutta mä en missään tapauksessa ollut asennoitunut sillä lailla, että mä todella halusin päästä siihen syvään hypnoosiin. Kaveri sanoi mulle aina, että se laittoi kynttilän palamaan ja aika hämärät valot. Sitten se alkoi puhua rauhallisen äänen ja sanoi, että nosta 1 sormi pystyy, kun sä oot vaiheessa 1. Mä en tiennyt mikä vaihe 1 on, mutta mä nostin sormi pystyyn. Sitten sä nostat 2. sormi pystyyn, kun oot vaiheessa 2. Siinä oli 3 varttia mennyt suurin piirtein, että piti jo 4. sormi nostaa ylös. Mä sanoin, että nyt sua anteeksi, mutta sä et saa vaan minkäännäköisiä hypnoosia. Ja mä olin 73 ja mä olen päättänyt, että nyt mä sen jostain koitan, vaikka jos en mä sitten Suomesta löydä, niin saada sen päästä siihen. Mä haluaisin tietää, se vaivaa mua paljon se asia. Ja mä oon monta kertaa pohtinut, onko tämä ollut mun mielikuvitusta, mutta mä oon aivan varma, että se ei ollut mun mielikuvitusta. Näin mulle tapahtui. Millä lailla se kokemus, onko se kokemus muuttunut mitenkään tässä niinku vuosien, vuosikymmenten aikana? Ei, mä näen sen ihan samanlaisena. Ja mä koitan keskittyä välillä nukkumaan mennessä, niin mä koitan keskittyä välillä siihen, että mä pääsisin siihen samaan tilanteeseen. Että
että se jatko näytettäisiin mulle. Mm, mm. No, sitä jos... kutsutaan abduktioksi. Joo, abduktioksi. Siis, ja hullun kirjoissahan mä oon ollut jo pitkään aikaa, että mulla on siitä jopa paperit, että Lapinlahti käyty, tullut käytyä muuta kuin työhuoneessa. Että, niin, mulla on työhuone niin, siellä joo, nykyään. Joo, se teki hyvää se kuukausi siellä. Siellä mä olin silloin maamuuten. Niin siellähän oli, on meidän kurossa suurin osa lahjakkaista kulttuurielämän kyllä vaikuttajista ollut. Se oli huvittavaa, kun mä jo tiesin, että mä lähdin suoraan teatterikorkeakouluun näyttelijätyön opettajaksi. Mun kurssilla oli Vesa Vierikko, Pirkka-Pekka Petelius, Pertti Sveholm, erittäin hieno ryhmä. Mutta mä olin tajunnut 2,5 viikon jälkeen, kun mä tein sopimukset, että mä oon vähintään kuukauden siellä. Mä pääsin periaatteessa kaikkien jonojen ohi sinne. Niin 2,5 viikon kuluttua tajusin, että eihän mä tänne jää. Mutta mennessäni sit portista sisään mä ajattelin, että tänne mä jään. Mä olin niin huonossa kunnossa sillain henkisesti siinä vaiheessa. Eikö se ole myöskin turvallista aika ajoin niin kuin, että saada mennä paikkaan, jossa kukaan ei kysy mitään, eikä kukaan aseta sun omaa tilaasi niin kuin no joo, mutta jos ihan rehellisiä ollaan, niin kyllä nämä niin sanottu oma hoitajat tuli ainoa, joista oli jotain apua. Lääkäreiden vastaanotolla istuttiin näin, ja lääkäri istui tuossa, niin kuin kasvot tuonne päin. Et siinä ei ollut edes katsekontaktia. Niin. Ja mä muistan se yksi lääkäri, joka se ensimmäinen, se muljautti niin tällainen silmiä, ja mä ajattelin, että mitenköhän mä voisin auttaa tätä jätkää. Mutta se, mikä jäi kesken tästä Lapinlahdesta, sitten kun mä olin lähdössä pois sieltä, mä sanoin, että mä haluaisin käydä siinä huoneessa, missä Aleksis Kivi oli. Niin. Ja sanoin, että ei se ole mahdollista. Mä sanoin, että miksi? Miksi se ei ole mahdollista? Sanoin, että ei, siellä on kopiokoneita ja kaikkea. Mä sanoin, että luuletteko, että mä rikon ne kopiokoneet? Ja mä sitten hirveän väittelyn jälkeen mä pääsin katsomaan. Siitä on hieno näkymä sinne merelle. Niin ja sain katsoa sitä. Aleksis Kivi viitti siellä aika pitkä. Mika Valtari oli siellä luultavasti jokaisen kirjan jälkeen vähän paratelemassa. No tämä johtaakin meidät sitten niinku ihan, jos takaisin mennään niinku sun elämässä ja sun luovaan elämänvaiheesi, missä sä oot niinku luonut tota sun taiteellisen työsi, niin onko se alue sellainen, jossa tavallaan joutuu vastatusten niiden alueiden kanssa, jotka on hyvin herkkiä kestämään ehkä tämän päivän rasituksia ja tämän päivän haasteita ja sitä niin kuin todellisuutta, joka ei ole ehkä samanlainen herkkä kuin sitten tällainen luova alue itsessä. Päinvastoin mun mielestä se auttaa. Että jos sulla itsellä on se herkkyys, se on helpompi eläytyä siihen sen ihmisen maailmaan, jota sä esimerkiksi näyttelet. Mä olen sitä mieltä, että tai niihin teksteihin, joita sä haluat laulaa. Mä oon saanut laulaa periaatteessa 90% sitä, mitä mä haluan. 10% on muiden valitsemaa kamaa koko mun tuotannosta. Mä oon 35 levyä, kun mä oon tehnyt kuitenkin, joka on iso määrä tässä maassa. Niin on. Niin on. Ja se, että mä koen, että esimerkiksi näyttelemisen tai johonkin tekstiin sisään menemisen kohdalla on niin, että sun on sukellettava. Sun on löydettävä itsestäsi ne, jos sille ihmisessä on pahuutta tai hyvyyttä tai erilaisia piirteitä, sun täytyy tunnistaa
ne aihiot, vaikka sä et itse edustaisi ihan täysin niin pahaa tai niin hullua kuin joku Iman Karamazov, joka on ehkä mielenkiintoisin rooli, mitä mä oon saanut näytellä, niin sun täytyy tunnistaa, mun on pakko tunnistaa se piirre itsessäni, voidakseni viedä sitä sitten eteenpäin, päästä sukeltaa sinne maailmaan. Se on niin tavallaan tiivis kumihansikas, joka hoitaja vetää käteensä, niin kun se työntää käden perseeseen, tutkitaan, että onko eturauhassa vika. Siis munaskuita myöten täytyy niin kuin sukeltaa siihen maailmaan. No muuten sä teet työ puolipillaisesti. Ja kyllähän sitten olen mä joutunut näyttelemään esimerkiksi paljon sellaista, joka ei antanut mitään. Lähinnä teatterissa silloin joskus, kun mä teatterikoulusta valmistuin, 66 kun se oli, niin kyllä mä näyttelin aika paljon operettia ja musical rooleja, jossa ei niissä haavoissa ollut mitään sisältöä, että oli laulua ja huitelemista, että sen takia mä sitten sanoin teatterista irti. Ja tein kyllä sitten jonkin aikaa varmasti aika huonoa semmoista, me Linnavalle Jeskan kanssa kerrettiin tuolla vähän hassut vaatteet päällä. Muutama laulu oli ja sitten mä tein huumoria pitkin tanssilavuja, kunnes se Esko, joka on mulle hyvin tärkeä, me asuttiin kimpassa pari vuotta. Oltiin poikamiehiä molemmat ja Esko on mulle semmoinen niin kuin musiikin opettaja tavallaan, että sitten pikkuhiljaa musiikki alkoi tulla voimakkaammin mukaan siihen meidän vittuun, ja se oli sitten periaatteessa pelkkää musiikkia, ja jätettiin hassut vaatteet pois ja esiinnyttiin farkuissa, niin kuin muutkin oli. No mites, jos palataan tähän, niin kuin tähän henkiseen todellisuuteen, niin millä lailla se kulkee tässä rinta rinnan tämän taiteellisen luomisen kanssa, tai että voitko mennä nyt siinä niin kuin vähän syvemmälle ja kertoa siitä, että minkälaisia kokemuksia sulla on tässä taiteellisessa tulkinnassa, tai olkoon se sitten ollut näyttelemisen tai laulamisen alueella, niin tapahtunut, siis minkälaisia kokemuksia sulla tapahtuu niin kuin persoonatasolla? No pahimmassa tapauksessa joku semmoinen vähän tiukempi rooli jäi nuorempana näyttelijänä päälle esimerkiksi. Kuten? Vähän, sanotaan esimerkiksi joku tykkimies kaupalla, niin mä aloin siviilissä käyttäytymään hyvin pitkälti. Se kertoo kaverista, joka on joutunut ensin lasten kotiin ja sieltä toiseen laitokseen ja sitten pikkuhiljaa vankilan kautta sitten, ja sitten kun se vapautuu vankilasta, niin se joutuu armeijaan, jolloin se ajattelee, että no niin, nyt tämä vapaus alkoi, ja siellä nuoret alikessut ja korporaalit ja henkilökunta höykyttää sitä, ja sehän ei suostu niihin. Se on aika anarkistinen rooli, Alpo Ruutin kirjoittama kirja, mutta mä tiedän, että meillä oli hyvin samankohtainen kokemus. Kummallakin me käytiin samoihin aikoihin armeijassa eri paikassa, mutta samalla tunnettiin samalla tämmöinen vastaava tykkimies kauppala kumpikin. Jouduttiin tekemisiin ja keskusteltiin tästä asiasta aika paljon. Se on yksi sellainen rooli. Iman Karamazov on toinen, joka on niinku, ollaan jo niin syvällä niinku hulluuden ja kivun rajoilla, että se ikävä kyllä tahtoo jäädä sitten niin kuin siviilielämään mukaan. Ei enää tapahdu sitä. Tämä asia, josta mä oon Salmisen Eskon kanssa ja
aikoinaan jutellut, että Esko on kanssa tehnyt vahvoja sellaisia asioita, jotka sitten helposti jää. Sä et pääse, sä oot tavallaan sen, justiin sen tiukan kumihasikkaan sisällä, vähän vankina. Niin onko se kokemus niin kuin epämiellyttävä tai miellyttävä? Kumpi? No se on ympäristö, se on luultavasti ympäristölle epämiellyttävää. Koska näin mä kokisin sen, että... No, sä sanoit, että sä oot siitä vapautunut jo, että sun ei enää tarvitse tavallaan tehdä sitä. No entä sitten toisenlaisia kokemuksia, niin kuin laulun tai musiikin alueella, niin eikö sekin ole sellainen helposti niin kuin sen henkeen sukeltaminen ole mahdollista ja mennä aika syvällekin? On, ainakin, se on... ainakin se sun tulkinnasta käy esille. No, kiitos. Se on ainoa tapa mun kanssa. Mä oon kertonut tämän esimerkin aika moneen erilaiseen mediaan, mutta mulla kävi kerran, se oli näitä ensimmäisiä Leino-kiertoita, ja nämä Leino-tekstit on mulle hyvin tärkeitä, ja mä oon hyvin syvälti tutkinut sitä Leinon maailmaa, ja tiedän Leinon historiasta hyvin paljon, ettei se niin helppoa ollut sillä, sen elämäkään. Niin mä oltiin jossain, oltaisiko me oltu Rovaniemellä, mä muistaakseni oltiin, ja bändin kanssa, ja se oli semmoinen yli 30 kiertojen keikka, että siinä oli vain pari vapaa päivää, että siinä mentiin niin autolla aina seuraavaan paikkaan, ja sitten mä oon laulamassa jotain Leinon laulua, ja sitten mä huomaan, että mä katson niin kuin samalla rannekellosta, että ehditään hyvin hotellin ravintolaan vielä, ja nämä kolme biisiä jäljellä, ja sitten lähdettiin sieltä hotelliin sen konsertin jälkeen, ja se häpeen tunne, mikä mulla tuli siitä, että mä... Siellä yleisö on aina ainutkertainen, ne on lunastanut lippunsa, ne on tullut kuuntelemaan sua. Ja mä katson kelloa ja futsaan, että mä pääsen kohta syömään ja ottamaan muutaman konjakin siinä sitten ehkä. Sen sijaan, että mä olisin siinä jutussa mukana. Kaverit soitti mulle huoneeseen, että missä se viivät, että tuu jo, että... Mä sanoin, että mä en tänään tule nyt ollenkaan. Ja silloin mä tein semmoisen päätöksen, että jos tää tapahtuu vielä uudestaan, niin sit mä lopetan. Sit mä oon väärässä ammatissa. Mä oon päässyt juttelemaan sekä jääkiekko-maajoukkueelle, kun ne lähti Lillehammeriin, että jalkapallomaajoukkueelle, kun ne pelasi Tšekkoslovakiassa eurokarsintaotteluun, niin mä oon päässyt puhumaan. Tai mut on pyydetty puhumaan niin kuin itsensä alttiiksi laittamisesta. Ja se oleellinen asia on se, että kun saa tehdä sitä, mitä eniten haluaa. Kiekkoilijat saa pelata kiekkoa, jalkapalloilijat, jos se on oikein hyviä ja rakastaa sitä lajia. Jos saisikin sydänkohtauksen esimerkiksi sen matsin aikana, ja sitten vielä pari minuuttia niin toinen jalka hakkaisi nurmikkoon ja tajusi vielä, että vittu mä pelasin huonon pelin. Tämä oli vielä huonosti pelattu. Niin, et jokaiseen esiintymiseen, jokaiseen otteluun, jokaiseen suoritukseen pitäisi mun mielestä lähteä ikään kuin se olisi viimeinen. Tämä ehkä huvittavan dramaattisesti kerroo tämän jutun, mutta niin mä ajattelen. Mutta eikö tämä niin kuin tällainen suuri zen-buddhalainen viisaus myöskin, että tai joku joo, Amerikan intiaani. Joo, se on buddhalainen. Niin, tai Amerikan intiaanin niin asennemaailma, jossa hän niin kuin ajattelee, että nyt mä, riippumatta siitä, miten tässä käy, niin mä teen sen niin hyvin kuin mahdollista. Vaan mahdollista, kyllä. Joo. Sitä se juuri on. Että se,
sä et piirrä karttaa siitä jutusta. Niin, ja olet valmis kohtaamaan kuolemaan. Vaikka kuolema. Niin kuolema, mitä se sitten on. Mä uskon karmalakiin ja mä oon hyvin pitkälti, mä en kuulu mihinkään heimoon tai lahkoon, mutta tiedän sen, että ei ole ketään, joka olisi todistanut, että niin sanottua taivasmaailmaa tai elämänjälkeistä tai kuolemanjälkeistä elämää on olemassa. Ei ole yhtään faktatodistusta. Mä uskon siihen ihan ilman muuta. Se on ihan samanlainen kuin kun ajatellaan, että sikiö on lapsivedessä ja sitten se tulee äitinsä kautta ulos yhtäkkiä tähän ihan erilaiseen maailmaan. Se on samanlainen kuolema mun mielestä kuin mitä mä kuvittelen, että kuolema on tästä, nyt kun ollaan tultu sikiöasteesta tähän. Vähän mekin ollaan kasvettu siitä. Pikkusen ehkä. Joo. Kerros tästä Leinon suuresta vaikutuksesta sinuun, koska sehän on, niin kuin nähdään se, että se on niin kuin läpi sun elämässä kulkenut. On ehdottomasti tärkeä henkilö. Sähän olet jopa näytellyt Leinoa joskus, ootko? Oon näytellyt, joo, kyllä. Erässä TV-elokuvassa, joka Veli-Matti Saikkulan ohjastossa. Ja meillä oli kotona kirja ja semmoinen pieni, se ei ollut kovakantinen kirja, mutta siinä oli hyvin kaunis kansikuva. Siinä oli huvimaja ja siinä oli prinssi tai joku ritari ja linnanneito siinä sillain. Se herätti jopa, mä oon kattonut sitä ennen kuin mä osasin lukea. Viisivuotiaana katselin, että, ja ajattelin, että tuon kirjan mä haluan joskus lukea. Se aiheutti jotain jopa lievää erottista, semmoista hämmennystä se kansikuva. Kun mä opin lukemaan, niin se oli ensimmäinen kirja, jonka mä luin. En mä ymmärtänyt sitä hevon helvettiä. Se oli Leino hymyilevä Apollo, joka mä toki olen sitten lukenut moneen kertaan ja laulanutkin sitä lauluja. Kai Sydenius sävelsi mulle ja Tuula Nymanille, kun me mentiin naimisiin silloin 60-luvulla, niin sävelsi Nocturnen häälahjaksi, jonka mä lauloin häessä siellä jatkotilaisuudessa ja myöskin Lapin kesän, mutta vain 4 säkeistöä tai 5 säkeistöä siitä, että se on lyhyt. No ihan hyviä sävellyksiä, mutta sitten mä olin Tavastia klubilla keikalla oli Olli Ahvelahden bändi kanssa, joka oli bändi, jonka kanssa mä liikuin siihen aikaan monta vuotta. Tämä oli niin kuin Olli ja mun bändi just periaatteessa. Joo, se oli kvartetti. Ja Ollilla oli tämmöinen sähköpiano, jossa pyörää se kansipinta ja siinä oli joku pieni syntetisaattori päällä. Ja se oli ensimmäinen Tavastia klubin keikka ja siellä oli kaikki Järvisen Albertit ja Tirkkusen Pekat ja semmoisia kavereita, jotka oli sitä mieltä, että mitenköhän tämä nyt menee. Ja mä olin niinku tavallaan vähän väärässä paikassa. Ja yhtäkkiä Ollilta putosi, just kun mä olin saanut niinku 3-4 biisiä, ja mä tajusin, että nyt mulla on niinku suora kontakti tähän yleisöön. Niin silloin se putosi se syntetisaattori siitä sähköpienon päältä pois ja siihen tuli tauko, jonka mä täytin laulamalla ilman säestystä
sekä Nocturnen, nämä Sydeniuksen Nocturnen ja Lapin kesä. Ja sitten laitteet oli taas kunnossa, sitten jatkettiin ohjelmaa ja se keikka meni erittäin hyvin. Ja kun me oltiin siellä takahuoneessa, kuuluisessa Tavastian takahuoneessa, niin tuli järjestysmies sanomaan, että tuolla on yksi henkilö, joka haluaisi, jolla olisi jotain annettavaa sulle, että pyytäisi, että voisinko tulla tapaamaan, että se on tuossa ovella. Ja meni ja se oli säveltäjä Perttu Hietanen, joka on säveltänyt nämä kaikki leinut. Ja kysyi multa, että olisi minä kiinnostunut enemmänkin leinosta. Mä sanoin, että mitä se tarkoittaa. Sä sanoit, että olen säveltänyt näitä että kuuntele nämä. Siellä oli kaksi kasettia, näitä C-kasetteja, että kuuntele nämä ja ilmoita mulle ja puhelinnumeroon, että mitä mieltä mä oon niistä. No sitten me jatkettiin siellä takaa, se oli sillä selvä, mä otin kiitin ja laitoin siihen sohvan tuohon taakse siihen. Ja jatkettiin sitä onnistuneen keikan niin kuin semmoista takahuoneen elämää, jota ehkä tunti keikan jälkeen helposti vierähtää. Ja seuraavana päivänä soi puhelin ja nyt kaveri sanoi, että täällä on Perttu Hietanen, että mä annan sulle edelleen kasetit, että oot ehtinyt kuunnella. Mulla täysi, että voi jumalauta, ne kasetit on siellä tavasti ja takahuoneen, ne jäi sinne. Ja mä sanon valkoisen valheen, mä sanon, että en ole ehtinyt vielä, mutta että soita mulle yli huomenna. Ja oli keskipäivä suurin piirtein, mä soitin taksin ja toivoin, että mä saan Tavastian talomiehen tai jonkun, että siellä on joku, että mä pääsen sisään katsomaan. Ja siellä oli. Ja mä pääsin siellä, ne kasetit oli ja sitten mä kuuntelin ja Perttu oli varmaan jossain yksityistilaisuuksessa, kotibileissä tai jossain niin kuin äänitetty aika surkella laitteistolla ja eikä Perttu silloin vielä ainakaan niin mikään kitaran ero ollut, että se säästyskin oli vähän semmoista ja tämmöistä. Mutta mä sain niistä kyllä niin kuin heti semmoisen ihmeellisen fiiliksen, että tässä on jotain. Mutta en mä sitä sen enempää ajatellut. Sitten se soitti mulle ja sanoi, että mitä mieltä soitti. Mä sanoin, että kyllä mä voisin näistä jotain niin kuin tehdä keikalla. Se sanoi, että no kun hän ajatteli, että niistä tehtäisiin levy. Sanoin, ahaa. Se tuli niin kuin täytenä yllätyksenä mulla. Ja tämä vuosi oli? No mitä se nyt olisi ollut, 70-80-luvun taitettaan. Ja ei mene kuin, mä sanoin, että niin, joo, että harkitaan. Viikon kuluttua se ottaa Taisto Vessi, niin se on, sovitukset alkaisi olla valmiita, että nyt voisi tulla studioon. Sitten näin se tapahtui. Niin meni Brusanen studioon tänne Kulosaareen ja siellä tehtiin ensimmäinen ja sitten mä en tiedä miten siinä oikein kävi, mutta Perttu oli niin kuin jotenkin saanut lupauksen joltain, että se rahoittaa, jos se saa Vesa-Matti Loirin laulamaan tämän materiaalin, sen levyteon. Mä oon Pertun kanssa jälkeenpäin jutellut, niin Perttu sanoi, että se meni toisella tavalla, mutta tämä muistan, että se kertoo mulle siinä tilanteessa. Me ollaan siellä, meillä on masteri, siellä on Brusane, Wesleyn, Perttu Hietanen ja minä siellä Kulosaaren pienessä studiolla, eikä rahoittajaa. Ja sitten me ajattelimme, että kenelle me tarjotaan tätä. Me pidettiin siitä materiaalista, mä tykkäsin kovasti siitä materiaalista, mutta ei meillä ollut mitään aavistustakaan, että siitä niinku sen suurempaa
juttua tuli, sit tulee vaan levy. Mun levyt myy silloin 1500-2500 per kappale suurin piirtein, että eipä paljon juuri mitään. En montaa levyä, 3 mä olin ehkä tehnyt. Ja sit me saatiin selville, että Veksi Salmi ja Hector on molemmat erikseen perustamassa levyyhtiötä. Mm. Ja me valittiin Veksi Salmi ja osoitettiin Veksi Salmelle ja Veksi Salmi kuunteli. Ja oli vienyt vielä, ja Veksi Salmi sanoi, että joo, että hän lähtee. Ja se on, sillä nousi, niin kuin, sehän möi ihan älyttömästi. Niin. Mutta se oli soittanut Toivo Kärjelle Lapikesän ja jonkun muun. Niin Topi sanoi, että näistä, nämä ovat ikivihreitä. Topi Kärki, josta puhutaan hyvin paljon pahaa, mutta joka on tehnyt aika paljon hyvää myöskin sillä lailla. Että oli minun mielestä viisas mies. Ja niin sitten tuli ja sitten tehtiin 2 pari vuoden kuluttua ja 3 siitä. Ja ne myy edelleen. No nyt myy edelleenkin ja no, mutta nykyisin levyjä ei enää niin kuin. Mutta soitetaan radiossa. Soitetaan radiossa ja. Ja mä sain silloin kun tämä ykkösleino esimerkiksi oli sitten. Eihän se lähtenyt ensin menemään, mutta sitten Eija Elina Bergholm oli mieltynyt, oli kuullut sen jossain ja halusi tehdä TV2 ohjelmaa, jossa mä laulan näitä sen bändin kanssa. Ja se ohjelma, kun tuli ulos, niin se räjähti käsiin. Ja se oli ollut 1,5 vuotta kaupoissa ilman, että oli tapahtunut oikeastaan mitään. Ja silloin se meni kultaan. Mitä timantteja, mitä ne nyt on, platinoita. No siellä, jos mentäisiin takaisin siihen tähän hengen metsästykseen, niin näistä lauluista, niin mikä näissä on, tai mikä näistä on sellainen, joka edelleenkin koskettaa sua tämmöisellä henkisellä, hengellisellä alueella? No Elegia ehdottomasti, se kuitenkin liikkuu. Mm. Sitten, mikä siinä se kuitenkin liikkuu, niin mikä se siinä on idea? Se on mun mielestä se koko Leinon, siinä on koko Leinon mun mielestä niin kuin ajatusmaailma sillä lailla, että mä en oikeastaan tiedä yhtään ainoa, mä voin olla väärässä, mutta mä oon mielestäni lukenut Leinon niin tarkkaan, että sille kun yksi ainoa laulu, joka päättyy niin toivottomuuteen, ja se on Elegia, Rotkolin rauhaan kuin peto kuoleva hiivin. Mutta se kuitenkin liikkuu laulussa, se kuitenkin liikkuu. Niin siinä on toivo vai? Siellä on aina se kuitenkin se toivo. Samoin Löysäläisen laulu, joka on maantieteen matkaa, kirjaton, karjaton mies. Kruununkin kyyti liikaa olisi hänelle kenties. Outoja hänelle, kun on isänmaa, kotipaikka ja lies. Puolue, perhe ja muut. On hänellä vain itsensä ies. Eikö se ole aika yksinäisyyttä? Syvää. Mutta sitten se jatkaa, että mutta hän laulaa, kulkaa hän kulkeissaan. Ja se laulaa ihan toisen maailman lauluja. Niin. Mutta se ei ole siis se, joka katsoo kelloa, jolla on harppi taskussa ja visakortit toisessa taskussa ja salkku kädessä ja kiire toimistoon sopimaan sulta. Elämän kulkuri, joka kulkee tietää. Mä näen siinä hyvin paljon intialaista tai idän filosofista, tämmöistä jopa bodhisattva. Niin tämmöinen syvä etsijä. Tietää totuuden polun kulkija. Polun kulkija. Mm-hmm.
sehän niin kuin monessa Leinon runoissa tulee esiin tavallaan se, että kuinka niin kuin lyhyessä runossakin saattaa olla siis niin kuin elämän tarina ja monivaiheinen tarina. No. Ja sitten on olemassa myös tämä puoli, jota mun täytyy kiittää Peter Lerheä kyllä aika lailla siitä, että hän on niin kuin rohkaissut mua laulamaan näitä satiirisia. Leinolla on muun muassa semmoinen kuin filosofeerava ylioppilas, jossa voi tätä kurjaa maailmaa, voi sinua ihmiskunta. Sua säälimä niin, etten taasenkaan koko yön saanut tunta. Ja mikä on tämä elämän tarkoitus? Mikä? Ja miten se tekee? Niin. Se on. Mutta eikö se ole myöskin traaginen? Se on traaginen sen takia, että se on ikuinen ylioppilas, joka pohtii näitä asioita ja parantaa maailmaa mielessä. Ja se loppuu, että mut kurjaa, sen minä tiedän vain, on reistata maailmassa, kun laina jo huomenna lankeaa ja tyhjää on miehen kanssa. Ja mä tiedän, että se on kruunuhansa istunut ja vekseli Onervan kanssa lankeaa huomenna ja rahaa ei ole kummallakaan. Niin. No tai sitten Erakon hämmästys, jossa kaveri on pitkän aikaa ollut, elää yksin ja on niin kuin yhteiskuntaa, ei halua niihin rientoihin puuttua enää. Mutta kuitenkin päättää sitten kerran lähteä juhliin. Mutta toki se menee ensin tuollaiseen naamiointiliikkeeseen ja ostaa apina naamari itselleen. Se on aika. Ja sitten, sitten se vie erään niistä, se pokkuroi ja tekee herrojen kanssa sinun maljoja ja sinun kauppoja ja keikaroja, vähän tanssittaa naisia ja ottaa ilo irti, niin kuin joskus aikaisemmin jo on tehnyt, ennen erakoitumista. Ja sitten se vie kuiskuttaa yhden ihmisen sinne sivuun ja sanoo, että sä erehdyt vankasti, jos sä luulet, että mä olen apina, ja sitten se vetää sen naamion pois päätään. Niin se toinenkin vetää naamion pois päästä. Leinon viimeiset sanoo, että kas kummaa, hänkin oli ihminen. Eikö se samanaikaisesti, jos tässä ensin tulee sellainen tunne, että hän ilkkuu ihmistä, niin sitten se kuitenkin niin kuin paljastaa sen, että sinä ilkkuja olet myös itse. Niin kyllä, kun ja itse, kyllä se itsensä hyvin pitkälti. Tämä filosofeerava ylioppilas, kyllä siinä on Leinoa itse. Niin aika paljaaksi vetää. Paljaaksi vetää, kyllä. Voitaisiko mennä vielä takaisin kuitenkin sit sellaiseen suureen vaikuttajaan sun elämässäsi, eli Aino Kassiseen. Me ei puhuttu hänestä sen enempää. Joo. Mutta Aino oli mun opettajani. Mä Ralph Lomakka pyysi mua, silloin opera oli vielä tää Boulevardilla oleva vanha, tää Aleksanterin teatteri. Ja semmoiseen Brecht-operaan kuin Mahagonin kaupungin nousu ja tuho, se halusi siihen päärooliin näyttelijä. Ja kysyi, kuvitteleeko mä selviämään niin tästä musiikillisesta osasta. Ja mä sanoin, että voin sitä koittaa. Ja mä sain sen roolin, mä joudun kaikkiin koelauluihin ja kaikkiin sellainen, mutta Tamara Lund näytteli sille pääroolia. Ja sitten kun oli semmoiset harjoitukset vielä, että oltiin harjoitushuoneessa, oli nuottitelineet, partituurit tuossa edessä ja harjoituspianisti ja kapelimestari. Niin semmoinen minua vähän vanhempi nainen, altto Maiju Kuusoja, oli siinä mukana, näytteli sitä pahaa naista siinä jutussa. Sitten
sen harjoituksen aikana tapahtui vain jotain sillä, että mun oli pakko mennä kysymään Maiju Kuusajalta, että mulla on jotain kysyttävää sulta, mutta mä en tiedä mitä. Ja se sanoi, että ota Aino Kassiseen yhteyttä. Ja mä menin saman tien sinne, mistä näyttelijät tai taiteilijat tulee sisään, siinä on kolikkopuhelin ja soitin, etsin puhelinluottelusta Aino Kassisen puhelinnumeron ja soitin. Sieltä vastasi hänen kotihengittäreensä ja mä esittelin itseäni, niin mä sanoin, että mä haluaisin tavata Aino Kassisen. Ja mä olin kuullut nuorena poikana joskus, kun äiti supatteli joku ystävättärensä kanssa Aino Kassisesta. Äiti oli kai käynyt siellä sitten jossain vaiheessa, mutta ei sitten se enempää. Ja sitten mä olin kuullut hänestä nyt jonkin verran juttuja. Ja tämä kotihengittäri sanoi, että odota hetki, että hän käy kysymässä. Ja sitten tuli puhelimen takaisin, sanoi, että joo, tervetuloa, että missä sitten sä olet. Mä sanoin, että mä olen tässä ihan, kun se oli tehtaan kadulla se Aino asunto. Että mä olen tässä ihan 200 metrin päässä, että mä pääsen ihan, että koska sopii, vaan että voit tulla heti. Ja niin mä menin ja tämä rouva avasi mulle oven ja sitten avasi Ainon sen olohuoneen, niin kuin kaksi ovea. Aino istui siellä toisessa päässä. Ikään kuin semmoinen, en tiedä istuuko se nyt ihan lootusasennossa, mutta kuitenkin tämmöinen niin kuin inka tai intiaani semmoinen viitta päällä. Mm. Ja sanoi, no vihdoinkin sä tulet. Ja siitä alkoi 8 vuoden. Me meditoitiin. Ei mulla ollut minkäännäköistä tarkoitusta kuulla mitään ennusteita, ennustuksia, eikä hän yrittänyt semmoista mulle tehdäkään. Mutta se, että hän sanoi, että no vihdoin sä tulet, niin hänellä oli siis joku... Oli, hän kertoi semmoisesta elämästä, jossa oltiin oltu yhdessä. Ja sitten hän tiesi jotenkin, että mä tulen. Hmm. Mutta se vei aikansa. Ja se oli niin kummallista, että vei sen Maiju. Jota me oltiin vaan käsipäivään sanottu se Maijun kanssa, ehkä kerran tai kaksi. Niin mä menin kysyä harjoituksen jälkeen, että mulla on jotain kysyttävää, sanottu, mutta mitä? Mä en tiedä. Niin se latasi heti, että ota Aino kanssa se. Niin kysyitte sitä sen jälkeenpäin sitten? Ei, mutta meistä tuli hyvät ystävät. Mm. Se tiesi, että meistä tulee Aino kanssa ystävät. Ja samaan aikaan Aino luona kävi Pekka Siitoin. Tää. Joo. Ja hyvin erikoinen henkilö. Se häipyi niistä kuvioista sitten kuitenkin äkkiä pois. Mitäs muuta tämä Ainon kanssa? Kanssakäynti, dialogi. Periaatteessa, no ensinnäkin ajateltu lähes koko kirjastonsa mulle. Mulla oli kyllä jossain vaiheessa, ne on nyt kaikki multa nyysitty ja niin ne on luettu, nehän pitääkin mennä eteenpäin. Mm. Mutta kyllä se lähinnä oli jos mä nyt vertaan johonkin Castanedan Don Juaniin, niin se sanoo, että maailman pysäyttämistä. Ja sitä me tehtiin yhdessä. Hmm. Se, mitä sillä maailman pysäyttämisellä tarkoitetaan. Yeah. Ettei mennä tuolla puku päällä kiireessä, pikkusen myöhässä tekemään tyhmää pisseestä tai järkevää pisseestä. Hmm. Tai jotain muuta. Mä joskus havahdun siihen liian kiusein, varmaankin. Kulkee tai on jossain ja yhtäkkiä havahtuu, että koska mä oon viimeksi ajatellut oikein ajatuksen. Rakentavan ajatuksen, semmoisen ajatuksen,
jolla on jotain merkitystä. Mm. Se sijaan, että mä katson TV-stä jotain tyhmää juttua tai tehdään muuta, joka... Koska, kuinka unessa me niin kuin, tavallaan liikutaan helposti. Siinä jokapäiväisessä niin. Rytmissä ja siihen totutussa mallissa ja sen mukaan. No mikä on tämä, tai mikä olisi tämä, jos me tässä nyt niin kuin oltaisiin keskustelussa, dialogissa siitä, että mikä on, päästäisiin käsitykseen siitä, että mikä on hyvä ajatus? Sellainen ajatus, joka rakentaa vie eteenpäin, joka kasvattaa sua, jolla sä pystyt mahdollisesti auttamaan muita. Tai nähdä oma onneton tilanne, josta on pakko päästä ulos irti ja eteenpäin. Eino Leino sanoo siinä Allakasvon kaikkivallan, että tästä ehkä vähän tähänkin liittyen, kun se sanoo, että ei ole tietä siihen sisälle eikä siitä ulos, mutta me itse voimme muuttaa pakkomme vapaudeksi. Joo, kyllä. Joo. Ehkä siinä on jotain tuttuutta tuo. Siinä on hyvin tuttua ja sä nyt ei ihan, eikä se ihan paikkansakaan pidä. Kyllä siitä tie on ulos kuitenkin, mutta periaatteessa siitä ei ole. No onko se sitten niin kuin jotain tekemistä sen kanssa, että oivallettuaan tämän pintatajunnan harhaan? Silloin sä oot rikkonut sen. Niin silloin itse asiassa vapautuu silloin siitä. Silloin sä synnyt, silloin se on karman laista tai... Silloin sä oot niin kuin ehkä päässyt maksamaan jotain. Mm. Eihän karman laista vapaudu. Niin. Sehän... Mutta täytyyhän sitä... Inkarnaatiosta. Aivan. Ja sanotaan nyt yhden elämän aikana, puhutaan nyt vain yhden elämän aikana aiheutetusta karmasta. Mehän sitä aiheutetaan kaiken aikaa. Mutta kyllähän me pyritään, mä tiedän sinusta sen ja sä tiedät minusta sen, että kyllä me pyritään kuitenkin sitä maksamaan ja hyvittämään. Niin. Että se on ainakin meidän tarve. Vaikka... Toivottavasti se ei muutu viisasteluksi ja pätemiseksi, joka on helppo tie myöskin. Toi hengenmaailman alue ja ryhmä on niin täynnä niitä ihmisiä, jotka kilpailee keskenään siitä, kuka eniten osaa. Joo. Kun ne näpertelee hiilaamisine ja selvänäköisyysine. Ja... Halleluja. Halleluja. Sille, no entä sitten tämä käsite, jota me ollaan jonkun verran keskenämme kosketeltu, ja se oli tämä valaistumisesta tai vapautumisesta, lopullisesta vapautumisesta, siis niin luopumisesta, että olen valmis luopumaan siitä, ja mitä se tarkoittaa? Se on asia, josta mun mielestä pitää puhua hyvin varovasti. Niin. Ja kun Aino sen mulle itse asiassa, mä muistaakseni, se oli sellainen pieni kirja, niin kuin Zyanin, kirjoitetaan Z-Y-A-N, Zyanin kirja. Mä en tiedä, onko se ote jostain isommasta teoksesta, mutta se oli hyvin pieni kirja. Ja siinä puhuttiin bodhisattvan lupauksesta ja mä juttelin Ainon kanssa sitten, että mikä se on. Se on sellainen asia, että jos tällainen taivasmaailma tai nirvaaninen taso, sitten kun on velat maksettu, karma maksettu, aukeaa, niin tämä, joka sen lupauksen on tehnyt, sen viimeisen elämän aikana, on kieltäytynyt jäämästä sinne tullakseen auttamaan
syntymään uudestaan. Ja sen lupauksen kun on tehnyt, niin se on karmassa, että sitä voidaan pois siitä saada. Ja aina sanoo mulle, että älä tee sitä tänään, älä tee sitä huomenna, älä tee sitä kahden viikon päästä, odota nyt ainakin muutama vuosi ja pohdi se asia, että se on lopullinen. Se on jotenkin siis aseista riisuva tämä koko... Tai matka, aseista... Matka Ixtlaniin. Matka Ixtlaniin, niin. Mutta et se on niin tota... Se koko ajatus on aika voimakas ja sitä mä sanoin, käytin vertausta aseesta riisuva, koska ei niin kuin sen jälkeen ole paljon sanoja kuvata sitä, mitä tämä on, koska sä kaikesta luovut. Niin, luopuuko siinä kaikesta? Niin. Kaikesta omasta, niin sanotaan, mutta sulle ei jää se tehtävä sitten. Sä voi olla, niin. Tai se täytyy olla suuri nautinto, jos sä pystyt auttamaan sitten jotain. Onko se sitten... Tässä joutuu hullukirjoihin helposti. Niin. Mutta onko se lähellä kuitenkin sitä... Niinku, helppoa joutuukin. Niin, onko se lähellä niinku todellisen palvelemisen idean ymmärtämistä? Tai tehtävän, joka meillä kaikilla on täällä, pitäisi olla. Niin, siis, jos me puhutaan esimerkiksi hindujen tai buddhistien nirvanisesta tasosta, eikö niin? Tai luterilaisen kirkon taivasosuudesta. Niin... Pahimmassa tapauksessa puhutaan, että joutuu helvettiin tai taivaaseen. Riippuu, mitä on elämänsä aikana tehnyt. Sehän, eikö niin? Sillähän papit on uhkaillut aikoinaan aika lailla eri uskonnoissa. Mutta se, että luovut siitä, ihanaksi kuvailusta olotilasta, niin. Jos mahdollisesti vielä uudella syntymällä sä voisit auttaa. Vau. Se on, sitä mä tarkoitan, että se on aseista riisuvaa. Se on. Ja se on myöskin Mulla on pari ystävää, joilla mä oon tätä asiaa päässyt raottamaan vähän. Ja tiedän, että pohdiskelevat sitä. Mutta sehän on ihan, siitä voi vaan kertoa ja se voi vaan kertoa tällä ideana, mutta sehän on täysin omakohtainen juttu sitten. Koska se on niin omakohtainen, niin mä en edes kysy sitä, että oletko sä tehnyt sen lupauksen. No, 5 vuotta mulla meni siihen, kun mä sen tein. Kyllä mä oon tehnyt. Kiitos Vesku Vesa-Matti Loiri tästä haastattelusta. Kiitos erittäin paljon. Oli hieno teema. Samoin.